Sitten oli tää, minkä mä tein toisiksi viimeisenä. Jaa. On tosiaan noi kesärenkaat vielä noissa, niin en saanut edes tosta 4 tunnin paikalta vaihdettua tonne 2-4 paikalle. Ehkä vähän huono tästä tankin pannasta lähtee tunkkaan, mutta niin mä ajattelin, että mä otan sitten täällä lämpimässä hallissa, niin se onkin myöhäistä sit. Terse ja tervetuloa uuteen videoon. Tässäpä just ollaan hakemassa sellaista koliikkikeinoa tolle vauvalle, kun se huutaa iltaisin niin pirusti. Mutta tää jakso ei koske sitä, vaan tää jakso on taas härväystä peltivanteiden kanssa. Eli sama reissu kun käydään haketta keinu, niin käydään piiltämästä hakee vähän tarvikkeita sitä peltivanneprojektia varten. No niin, pysykää mukana. Joo, tosiaan tässä on, olisikohan tää jakso 3 tai 4 näistä käännetyt peltivanteet saagasta. Et tää on melkoinen tällainen iänikuinen projekti ainakin meikäläisellä. Voi olla, että tämän tekisi nopeamminkin, että jos ei olisi vaikka vastasyntynyt vauva hidastamassa tai jotain. Mutta joo, ei siinä, mennään kattoo pari juttua. Tässä se pitäisi olla jossain. Ja nyt mä löysin. Se oli jossain tuolla. Oli vaan piilotettu niin hyvin. Tommonen. En tiedä pitäisikö nappaa samalla kun tarttu silmään. Jossain vaiheessa tarvii tämmösen. Ois et sä voinut Temustakin ostaa, mutta jotenkin mä luottaisin enemmän tähän. Hintakin on aika lailla sama. Temussa olisi vähän edullisempi aina. Otetaan se. No jos tollanen vielä. No niin, sit ois siinä. Oi. En tiedä tuliko vähän liikaa jo, mutta parempi kai niitä on liikaa olla. Eikä nää nyt loppupeleissä niin kalliita. Oh. Ja kohti uusia pettymyksiä. No niin, mennään katsomaan miltä ne vanteet tällä hetkellä näyttää. Ja sitten jatketaan niiden hierasua. Se alkaa itse asiassa olekin vähän loppusuoralle, että toivottavasti pian pääsis maaliin. Ei paaliin kuin maaliin. Mennään tosta oven läpi. Noin vaan. Ui saatana liukasta. Tsiikataan vanteihin. Noin, eli tässä olisi nyt tää seuraava uhri. Täällä on tämmöistä rostinkia, eli ruostetta. Pitäisi saada ne siitä hiottua teräsharjalla. Tässä on pari, mitä mä oon jo tehnyt valmiiksi. Pitäisi vaan käsin vielä tommosia paikkoja, mihin ei yltä niin hyvin, mutta ihan ok silleen nopeasti koneella vedettynä. Tai no, se oli vale. Mulla kesti siis päivä per vanne. Tai siis kaikki se vapaa-aika, mitä tästä vastasyntyneen lapsen kanssa olemisesta jää jäljelle, eli ei ihan hirveästi. Tää on itse asiassa hyvä kuntoinen, melkein tällaisenaan, mutta vähän pitää vaan hierostaa sitä, mutta ehkä se on sitten huomisen homma. Et tänään toi ja tommosella mä totesin, että on parempi verrattuna tohon. Oli tääkin ok ihan jossain kohtaa, mutta sitten jotenkin vaan tuntui, että oli parempi. Mä näytän kohta millä tekniikalla mä noin 2 vedin. Ja tällä kertaa on oppinut mun virheistä, eli hengityssuojain on paikallaan ja lasit on tarkoituksella väärinpäin, koska
Tänne jää semmonen rako, että ne ei huurustu tälleen. Okei, aletaan hioa. Ja myllytyskoneella ei sit kuuluisi tehdä näin. Eli älkää tehkö näin kotona. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this. Noin, siinäpä ne nyt olisi. Tässä oli se, olisiko ollut paras niistä, mikä vaatii ehkä vähiten, kun oli niin vähän ruostetta. Sitten oli tää, minkä mä tein toisiksi viimeisenä. Näkyy siinä edellisessä futagessa. Ja tässä oli ne, mitkä mä tein aikaisemmin. Niin aika tasasta. No tosta pitää vielä noin hioa samalla tavalla kuin tästä. Ja tässä olikin, no tähän kanssa sama juttu, niin siitä on valmis, mutta ne menee tosi nopeasti. Nyt olisi niin kuin valmis maaliin ja hitsuutteluun. Alright. Se sitten seuraavana päivänä. Voi olla, että kiskasen treenin tohon väliin. Katsotaan mitä tulee. Mennään taas tosta oven läpi. Noin, ja päiväkin vaihtui siinä samassa, että nyt mennään sinne salille. Pyöräytetään sinne. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour. Take a cold shower. Scream until you're louder. Work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Se oli semmonen treeni sitten. Oli vähän jotenkin energiat sakkas, että
jäi vähän niinku jotenkin kehnokset treeniin, en tiedä. Parempi, että tuli jotain tehtyä kumminkin. Joo, muistin tässä, on just taas niitä vanteita menossa tuunaamaan, niin et ennen kuin sitä maalia sotkee siihen tai mitään muutakaan, niin et lyö niitä kasaan, niin täytyy hitsuutella ne laikkauskohdat, kun jossain kohtaa saattoi mennä melkein ihan läpi asti, niin varmuuden vuoksi vähän hitsisaumaa päälle ja sit hiarasu. Se seuraavaksi. Ehkä tilaa loppuu kesken tässä työtasolla. Voi pirse. Entä valaistuksenkin laittais tuohon hankkeen kovaa. Ai että olosuhteet on taas mitä ihanteellisimmat. Mut tossa on niinku viimeisenä se, minkä mä haluan huolellisimmin hitsata, koska täällä meni oikeesti. Eikä tää nyt ollut se? Ei tietenkään. Tosta meni niinku oikeesti läpi. Se vikana. Hyvä, että siellä on nyt lunta. Olosuhteet on mitä parhaimmat taas. Paskoissa olosuhteissahan on hyvä harjoitella. Tulee simuloitua tarpeeksi vaikeusastetta. Elektrodi kiinni. Kiva jos näkisikin jotain. Mielestäni on 3 millistä peltiä, niin laitetaan 3. Kolmonen päälle siellä. Voi vittu. Miten tää? Vittu mä en näe mitään. Down. Vittu mä muista sanoin. Pärjääköhän se siellä hangessa? Vähän ehkä pienemmälle. Jaa. Mitähän siitä tuli? Tuommoista kuraa siitä tuli.
Jaa, mä jatkan harjoittelua, niin palataan tossa sen kriittisimmän parissa. Ehkä sen jälkikin on sit parempaa. A few minutes later. Joo, ei ole kyllä taas kivaa näiden sääolosuhteiden takia. En tiedä, mä veikkaan, että se, että täällä on niin paljon pakkasta, niin vaikuttaa kyllä, että miten toi hitsi menee. Että tuntuu jotenkin räkivän tosi paljon. Toki onhan se paksumpaa peltiäkin, mutta no, toi on nyt se, missä oli se reikä. Niin tästä ainakin näkee, että se ei paista enää läpi sieltä. Niin en mä jaksanut sen enempää harjoitella näihin muihin kuin kanissa mitään holetseja oo. Ehkä vois nopea tosta vähän niinku kattoo läpi, ettei paista täältä läpi mistään. Mut joo, ei onnistu näköjään yhdellä kädellä. Mut joo, saa nyt sit riittää se yksi reijän paikkaus. 5 minutes later. Joo, uskokaa tai älkää, se oli taas ihan hirveetä säätöä, että totta kai mun loppu se lankakin, niin kuin mä pelkäsin, kun mä olin pitkään tuolla samalla langalla vetänyt, niin just niin kuin kriittisellä hetkellä, en tiedä mitä sille nyt sitten tietysti vaihtaa. Tai voi olla, että se vaan jäi jumiin. Ei, kyllä se on ihan oikeasti loppu. No mä vähän mietinkin, että ikuinen lanka. Entä jos elämän ikuinen virta katkeaa kuin lahonnut silta? Mutta aina pahimmalla hetkellä tietysti. Tai siis mitä aina, kun en mä normaalisti tee tämmöisiä juttuja, mutta ihallaan nyt sitä jälkeen tai damakeen, mitä saatiin aikaiseksi. Loppupeleissä nyt en ihan hirveän montaa joutunut hitsaa tai päätynyt hitsaamaan. Olisin halunnut kyllä täyttää kaikki mahdolliset kohdat. Toi ei ehkä ole mun parhaita. Tää oli jotenkin yllättävän vaikeet matskuu hitsata. Tai sitten se oli toi pakkanen. En tiedä. Kertokaa mulle, että vaikuttaako suuri pakkanen niin kuin hitsaus jälkeen tai siihen. Toi on kyllä vähän sellainen, että tekisi mieli vetää uusi sauma siihen. Mites nämä muut? Tää oli varmaan ihan fine niin kuin tältä puolelta. Joo. Ois kyllä tehnyt mieli täytellä tämmösiä. Mä vähän siinä lopuksi aloinkin täyttelee. Onneksi se lanka loppui siinä kohtaa. Täällä olikin sitten, tänne mä onnistuin vissiin tehdä reijän. Siksi mä laitoin tolle puolelle sekä tälle puolelle. Tai tää saattoi olla se. No tosta näkee ehkä, että ensimmäiset hitsit oli noi. Ja sitten noilla mä yritin vähän paikkailla sen jälkeen, kun mä huomasin, että täälläkin on tullut läpi. Mutta onpa ainakin nyt sitten monta huonoa saumaa päällekkäin. Mä vedän vielä paljon tosta auki, että mä näen, että se on varmasti tiivis. Tossa oli kans yksi. Tää ehkä onnistui ihan hyvin, vaikka se näyttää ihan hirveältä. Joo. Ai tohonkin mä vedin. Tätähän mä oon niinku hitsannut sit useammassa kohtaa, mutta tää näyttää ihan okolta. Tästä mä niinku hitsasin sit nää kaikki. Mitähän toikin tarkoittaa? Liian pieni, liian suuri hitsausvirta, en tiedä. Siinä se kaikki oli. Yksi oli vielä jossain täällä. Tuliko tähän tehtyä sit mitään? Ei näköjään. Tuossa olisi kyllä. Ei kun tonne on jotain yritetty. Joo, tää on se, missä mulla jäi kesken. Mä halusin täyttää mutta lanka loppu tossa. Toivottavasti siitä ei nyt sit tullut enemmän damakea. Joo, se selvii sit kun mä hion noin auki. Alright. No, se olisi sit seuraava. Hiotaan noin auki, mutta nyt mä laitan nämä kamat kuntoon ja laitan kamat kuntoon ja tonne valmiiksi
langan, kun kuitenkin joutuu käyttää. Tää varmaan tulee täältä ihan vaan vetämällä ulos. Ai niin, tää pitää varmaan ruuvaa tosta vekeet. Ja katsoo, että se on oikea suutin sit sille seuraavalle. Joo, no tää ei näköjään onnistu yhdellä kädellä, mutta hiffa sitten varmaan. Alright, seuraaviin kuviin, seuraaviin tunnelmiin. Pyöräytetään seuraavaan päivään. Joo, tässä on pieni eskaloituminen taas, eli kävin eilen illalla siirtää golfin tämmöiselle parkkipaikalle ja yön aikana on satanut tosi paljon lunta, niin kuin ehkä noista autoista näkee, ja tää parkkipaikka on usein semmonen talvisin just semmonen kaosparkkipaikka, että muun muassa tänäkin aamuna tässä oli ihan nastarenkaiden kanssa jengi sutimas paikalle, ettei meinannut päästä parkkipaikalta pois. Ja itsellähän on tosiaan noi kesärenkaat vielä noissa, niin en saanut edes tosta 4 tunnin paikalta vaihdettua tonne 24 paikalle autoa, että sen verran suti. Niin voi olla, että mä joudun tuoda kitkuttimet tohon ja vaihtaa ne tossa. Et tämän videon teema pikkasen tässä vaihtuu renkaiden vaihtoon tai sitten rengassäätöön. Mutta toinen vaihtoehto on tietysti odottaa vielä, että tää tamppaantuu lisää. Tää ei näin hyvä ollut silloin, kun mä yritin siirtää. Ja no, se hiekotuksen kanssa en pidättäisi kyllä hengitystä, niin että aika huono talvikunnossapito tällä on aikaisempina talvina ollut. Mut joo, katsotaan mitä tästä tulee. Että me jatketaan nyt meidän kävelyä loppuun, kun on näin kaunis ilma. Ja sitten sit palataan tähän hommaan, kun mä oon saanut ne renkaat tohon golfille vietyä ja aloitettua se homma. Tai sit ajettua lämpimään halliin. Katsotaan kumpi tässä seuraavassa kuvassa on. Pyöräytetään. Joo, mä olin tässä kohtaa näköjään unohtanut laittaa mikin päälle, mutta innoissani selitin, että oon just pakannut työkalut tonne pooloon ja renkaat. Kokonainen sarjakin mahtuu ihan heittämällä sinne. No 14-tuumoset ja 165, mikä nyt olikaan, 165, 70 olisiko ollut. En tiedä, tuossa ehkä näky paremmin kuin mitä mä muistan. Ja tuolla on tosiaan noin renkaanvaihtotyökalut sun muut, niin suunnitelma on ajaa siihen golfin viereen ja sitten vaihtaa nämä kamat sinne golfiin ja sitten katsoa, että pystynkö mä ajaa sen tänne halliin sieltä vai vaihdanko mä siinä paikan päällä sitten ne renkaat. Mut joo, katsotaan miten käy. No niin, ehkä tästä jotain voisi tulla. Työkalut on nyt pakattu golfiin, tuulilasi on vielä vähän jäässä. Niin odotellaan, että lämpiää. Renkaat on tuolla takana kun unohdin avaa kontin ja se nyt varmaan on muutenkin niin jäässä, ettei se olisi auennut. No, ehkä olisi ihan sama. Mut joo, täällä on mun mielestä sen verran tamppaantunut nyt päivän aikana tää ajotie, että ehkä sitä vois kokeilla ajaa sinne halliin. Katsotaan miten käy. Antaa noitten nyt sulaa ja kohta yritetään. Pitäisikö tehdä tästä winter beater? Eli reilu korotus, jotkut offirenkaat, karjapuskuri, totta kai kattokori, vinssi ehkä, mitä muuta. No noit puskureet tietysti joutuu leikkelee sitten. Tuolle pakoputken päälle täytyy tehdä jotain, se on tommonen mehupilli. Eihän se nyt käy.
Soundit on ihan ok möreet. Mut vois olla möremmätkin. Joo. Ne ketkä on uusia kanavalla, niin ei varmaan ole tätä vielä nähnytkään, mutta ne ketkä on seurannut, niin varmasti on. Ei mulla ole tuunauksessa ollut pahemmin viime aikoina muuta kuin toi auto, että budjetti ei salli, mutta ei, mennään sillä mitä on. Tää on kuitenkin ollut aika lähellä sitä unelmien autoa. Ykkös- tai kakkosgolfi olisi enemmän se unelma, mutta mä oon kyllä tykästynyt tähän, kun tää on vähän niinku kakkosgolfi, mutta leveempi. Tässähän on aika paljon samoja osia, mutta tää on vaan niinku levennetty kakkosgolfi. Pitäähän auton nyt olla leveä. En mä tiedä pystyykö mä mennä enää takaisin, kun ei ole ikinä ollut, mutta 3:sta kakkosgolfiin, kun sit se näyttää aina semmoiselta kapealta. Toki voihan siihen laittaa jotain tosi leveätä korisarjaa, niin sillähän se korjaantuisi, mutta no ainakin olisi rakennettavaa. Katsotaan, että milloin mä toteutan sen oikean haaveeni. Oisko se jo sulanut? Eiköhän se sen verran. Voihan se olla, että se ei edes lähde tästä mihinkään. Koitetaan. Aha. Ähä, stökäs auton. No niin. Ei tästä tuli hetken aikaa tosiaan niinku mentyy tässä ees taas. Ja jälkeenpäin ajateltuna tää olikin ihan paska idea muutenkin lähteä yrittää niinku näillä suvikumeilla ajella sitten vaikka olisi ollutkin lyhyt matka siitä käytännössä 2 korttelia sinne halliin. Mutta menin sitten taas hakkaamaan päätä seinään ja yritin väkisin ajella ja jonkun matkaa siinä ajoinkin kohta. Itse asiassa näkyy, että toi suora mikä tonne etuvasemmalle tulee, niin sille mä pääsin ja pääsin tonne niinku, tää on lievää ylämäkeä, niin pääsin kyllä sinne niinku Nyppylälle risteykseen asti, mut siihen se sit jäi ja sit mä jouduin siitä peruuttaa takaisin ja todeta, että ei tästä mitään tuu. Laitetaan vaikka tää loppuosuus fast forwardilla, niin teidän ei tarvitse kitua koko tätä yritystä. Joo, niin kuin huomasitte, niin ei oikein tämmöisellä suvikumeilla ja vielä vähän leveämpi. Ei nyt kauhean leveä, mutta jos olisi ollut semmonen superkapea, sit olisi ehkä saattanutkin päästä. Tai en tiedä. Mut joo, laitetaan sit tässä. Tässä nää. Tossa on pyörimissuunta tonne. Eli tää olisi niinkö sitten ton toisen puolen. Sain sentään tämmöiselle paremmalle alustalle jotenkin 2 paikalle tietysti laitettua, niin ei tässä. Onneksi mulla tuli nämä kaikki mahdolliset valot mukaan. Eihän täällä muuten mitään nää. Jaa. Mitenkä toikin menee? Noniin. Se on ton puoleen. Joo, niin kuin mä arvelinkin, ei lähtenyt kontti auki, vaikka upotin sen lukkosulalla viimeksi, kun se teki saman. Sitten jo edes kauaa aikaa, niin ei auta. Lukkosula taitaa olla vähän semmonen quick fixi, että se ei niinku pitkän päälle toimi. Ei se mitään. Joo,
pakko täältä takaa tunkkaa jostain ylös, kun täällä umpihangessa saatana. Kun ei normaalistikaan saa näin matala alle tunkkia laitettua. Oisko tosta? Ehkä vähän huono tästä tankin pannasta lähtee tunkkaan, mutta hätätilanne. Ai niin. Niin nyt pitäisi saada toi keskikuppi tosta jotenkin veke. Mahtuisiko nää alle? Oh, kyllähän ne mahtuu. Pyörä veke. Joo, ei lähtenytkään sormia napsauttamalla, kun kerkesi jo pimentyä. Mä olin siis unohtanut sen keskikupin kuusiokoloavaimen, niin tämmöisellä sitten operoi jotenkin se auki. Onneksi se oli sen verran löysällä, että lähti, niin vaihdetaan tää nyt ihan tälleen kameralla ja siitä napsautetaan sormia ja siellä on keskitysrengas paikallaan, ei muuta kuin siihen vaan, niin päästään kitkuttelemaan pois. Tajusitteko te kitkarenkailla kitkuttelemaan? Mikäs tässä nyt on, ettei se mene? Siellä on edellinen keskitysrengas, niin eihän se mene. Ois vissiin muuten aika. Vaihtoon! No, sinne jotain oikein tapasta polttia vielä, niin eiköhän se siitä. Oh yeah. Sitten napsautetaan. Mennään tänne näin ja otetaan tästä tämmönen kuva ja noin vaan. Tosi smooth editti. Joo, ei se nopeasti käynyt, että se oli vähän semmoista tolskaamista. Mut nyt siinä on 4 samanlaista pyörää kiinni, että joo, piti tosiaan noiden palikoiden kanssa vähän leikkiä ja sitten unohdin pukitkin jossain vaiheessa sinne alle ja ihmettelin, että mitä tässä tapahtuu ja ihan normaali, joo, ja työkalut hukku lumeen. Olisi ollut hyvää kontsaa tietysti, mutta tuli ehkä vähän helpommalla tehtyä nyt sitten. Ei, siinä laitetaan halliin sulamaan tai ensin voisi kyllä kiristellä momenttia, sen takia mä jätin vielä noin nämä tähän. Räikän suunta vihdoin vaihtuu. Okei, sit muuta kuin halliin sulamaan. Koitan muistaa, että tuolla on noin, niin loppuisi se kommeltaminen. Noin, vihdoin päästy tänne halliin sitten, mutta ei se mennyt ilman damakea se, että otin vähän liian reilusti taaksepäin, että olisi lähtenyt ne laudanpätkät sieltä pyörän alta pois, niin totta kai
vedin sitten etupuskurin lipan palasiksi siitä niin. Mähän olin siis ottamassa tota etupuskurin lippaa pois, mutta kun se olisi siinä kätevästi samalla kun vaihtaa renkaat, niin se on ylhäällä, niin olisi ollut kätevä ruuvaa pois, mutta kun ne oli niin jäässä ne ruuvin kannat, että mä en siellä auton alla maatessani saanut siihen sitä räikän päätä kiinni ja ei siellä niin kuin jotenkin mahtunut. Meni fiilis, niin mä ajattelin, että mä otan sitten täällä lämpimässä hallissa, niin se onkin myöhäistä sit. Joo. Ehkä tähän olisi hyvä lopetella tää jakso. Kiitos oikein paljon, että katsoit tän loppuun asti. Pistä ihmeessä kanava tilaukseen, jos et oo jo laittanut. Ja joo, reagoi, jos tämmönen kontsa kiinnostaa, en mä tiedä. Se on ensi jaksoon. Moro!